Ei tuu mitään, lähdetään kotiin. En kestä teidän arkea. Kyllä tätä teidän arkea. Palataan normaaliin. Palataan. Ketäs tuolta tulee? Kartturin penkin väki. Hei, me tuotiin teille pizzaa, kun enhän mä osaa täällä mitään tehdä. Mitä? Mitäs nämä on? Tällaisia lättyjä. Ei tää ainakaan oikeeta ruokaa ole. Hei, mutta nythän me voitais kokata yhdessä, kun meitä on näin paljon. Me saatais tosi paljon valmista. Aika! Hei, mihin mä nyt noin kiireellä? Hei, eikö ne ollut kartturin penkin väkiä? Tais muuten olla. Nehän meni kovempaa kuin niitten auto. Mahtavaa. Kyllä tuo auto kumminkin kovempaa kulkee. Kuski nyt oli vaan väärä. Hyvää joulua!